Miettikää, lunta oli tänne asti ja oli tuota, oli koskematon hanki ja tämä on etuveto eikä mikään painava. Niin tämä meni umpihangessa ilman, että aikokaisi jäädä kiinni tai luistaa ojaa. Niin tämä on oikeasti tuota, tämmöinen tuota, Toyota Corolla, sen hatchback 91, 1.3 bensa ja tuota, 75 heppaa. Tämä meni umpihangessa, ei mitään ongelmaa, se meni sinne ja se vei justi sinne, minkä mä tuota, halusin. Mä oon tässä näin ja tuota, nyt tuota, niin tuonne käden osoittaman suuntaan, eli käden osoittaman suuntaan on lähes auraamaton tie ja tuonne pitää mennä Korolalla ja tuo menee tuolta semmoisen paikkaan kuin Nuolinen, se on täällä Jylhän kylässä tai Hannikoskella tai Jylhän kylässä, niin tuo tie vie Nuolisen ja se on lähes auraamaton, ehkä traktorijäljet tai joku maastoauton jäljet on tuolla. Niin tämä Korolla vie mut varmasti Pajalaan kotiin asti ja mä uskon, että tuota, mä pääsen perille tuota ongelmitta. Niin miettikää, minkälainen auto tämä mun hatchback 1.3 Toyota Corolla 91 uusimallia on. Ihan piru hyvä, luotettava ja yllättävän hyvä menemään huonolla tiellä, missä on auraamaton, lähes auraamaton tie. Ja äsken mä niin selitin tuossa, niin oli auraamaton tie. Ja oli, niin kun lunta oli tuonne etuvaloja asti, niin ei jäänyt kiinni. Niin kyllä Toyota on hyvä auto. Se on piru hyvä auto. Ei muuta kuin jatketaan. Saa nähdä miten käy. No niin, tuolta mä tulin. Ja edellisessä video-osiossa oli lähes koskematon tuota hanki. Niin tuolta mä tulin. Tuossa on auto, tuossa mun takana. Ja tässä mä oon. Pääsin. Mutta tuota, yhden kerran piti ottaa pakkia ja ottaa vähän vauhtia, mutta silloin pikkusen tiedä, kun tuli semmoinen olo, että pääseekö vai jäänkö mä kiinni, mutta pääsin. Nyt mä oon tässä tuota, semmoisella niin kuin mökkitiellä, mikä on aurattu, joka menee tuonne, kaartuu näin. Nyt menee suoraan tuonne noin ja sieltä tuota, isolle tielle. Ja tuota, Corolla pelaa täysin, ei mitään ongelmaa. Ja tuota, tästä matka jatkuu eteenpäin. Ja tuota, kohti Kaustisen keskusta. Ei mitään muuta kuin pysykää mukana. No niin, moi! Takaisin kotona täällä Pajalassa. Hyvin menin tuota kotimatkaa. Tuota, pääsen kotipihalle ja tähän Pajalaan, tähän Kaustisen Pajalaan ongelmitta pääsin tuohon omalle parkkiruutuun. Ajoin siihen auton ja samoin otin kameratarvikkeet ja nämä näin mukaan ja tuli tän kotiin. Loppui hyvin, kaikki hyvin. Eikä kyllä, en kyllä yhtään tuota, no ehkä ihan pikkusen epäilin silloin viimeisenä tie siinä, kun piti mennä lähes umpihankia tai se ei ollut, kun mitä jälkeen siinä oli jotain iso raktorin jälkeä, mutta keskiinnoitus oli auraamatonta. Ja tuota, niin ehkä pikkusen tuota aiko tulla semmonen tuota, että jääköhän tämä kiinni ja no okei, okay. Yhden kerran loppu hyytyy siihen, mutta kun mä peruutin, sain peruutettua ja otettua lisävauhtia, niin sitten se meni ihan, ei mitään ongelmaa. Että en kyllä noita ole kyllä tuommoista autoa nähnyt, 1.3 bensa, etuveto ja autoa jo, painua jo autolla kun 1000-1200, olisiko näin suurin piirtein, niin menee niin umpihangessa kuin lähes umpihangessa, niin ei mitään ongelmaa. Se meni niin kuin kävelyvauhtia kyllä, mutta se meni eteenpäin. Niin, mutta pääsin tuota, lähin tästä Pajalasta menemään omia reittejä ja se toi mut takaisin turvallisesti ja varmasti tähän Pajalan omalle pihalle, tähän Pajalaan näin, toi ihan perille asti. Niin, kyllä on mahtava auto, ei hyvänen aika. Tuo on niin kuin parhaa auto, mitä mun ikään on ollut. Mutta kiitos katselijoille, uusille ja vanhoille. Ja
nyt vain noita uuden videon kehittämisen pariin, niin sanotusti suunnittelupöydälle mä taas painaudun ja syvennyn uuden videon tekoon, mikä nyt onkaan, ja se voi tulla tänään tai huomenna tai ylihuomenna ja milloin vaan, mutta tulee varmasti ilmoitus, kun tulee, mutta siihen asti näkemiin, moi!